Derp, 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 derp. Toivottavasti kaikki on jo selvinnyt viime striimin lopusta. Mä en tiedä, onks mä vielä, mutta... Show must go on! Ja niin eteenpäin. Lamps! Hello! It's me. It is I. And we have some people to murder. Chapter 12, The End of Ambition. Whose ambition? Samisteru. Toki wa ato 10 分で到着します。着陸までの間、シートベルトの着用をお願いいたします。That fucking guy. 今頃、キリュウがどんな顔をしてるか、見てみたいもんだぜ。でもこれで、白鵬界の実力も分かったでしょ。ああ。ここから先、いよいよ峰会長の時代が来るってことだ。東京に戻ったら、今晩セッティングしましょうか。何をだ？ You all will perish。峰会長の7代目は決まったも当然です。キリュウに一泡吹かせてすっきりしたついでに、7代目就任の前祝いですよ。まあいいだろう。会長も喜ぶ。でも6代目もガードが甘すぎでしたね。ずいぶんあっさりと打たれたみたいじゃないですか。そうだな。まあ若い分トップとしての意識も甘かったってことだろう。まあ6代目も所詮は坊ちゃんだったってことだ。まあ今じゃ死人も同然だがな。まったくです。You gonna get shot? なんだって？ああ、会長。こいつが峰会長のお祝いをぜひと。何かめでたいことでもあったか？うぅ、そりゃだって。ノルスタップ。何がめでたいか？六代目が死ぬのがそんなにめでてえのか？うん。ああ、めでてってえのか？アオ。Mine ei kuuntele paskajohontaa. Ja se mitä? Tulee silti saamaan käkättimään. Meanwhile, a special runway at Okinawa Airport. Jesus! Satana, jollain stealth-bomberilla. Anta wa kore de Okinawa to Tokyo o 1 jikan de ikiki shite ita no ka? Ah, sou da. Kore o tsukai ba 1 jikan mo kakaran yo. Kiryu goes high tech. Hontou ni ima sugu iku no ka? Yes. Rikia to no yakusoku da. 俺はミネと決着をつける。世話になったな。Siinähän lentelette pahikset jollain perkeleen tämmöisellä chartertieteellä sun muilla. Kiryy tulee satana bomberilla perässä. 俺がリチャードソンを捕まえた時、その時まで。このシェイクハンドは取っておこう。ナイス。That's manly. では行け。お前たち二人でいいんだな。What? ああ。いつハルカ来ます？一緒に行ってくれるか、ハルカ。What why though? 俺は後から向かう。病院で堂島大吾を見つけたら屋上に向かえ。俺は救助のヘリを回す。何にも分かった。気をつけてな。
turvallisen pakkutikin jättää sen Okinavalle. Näkin niitten naapureitten kanssa tämmönen... Mä en tiedä. En minä tiedä, perkele. Luotetaan siihen, että Kiryy tietää. Ja mun hirveesti nyt enjoyeta, you fuck, koska mun pitää mennä murhaamaan kaikki. Ennen kuin ne murhaa Daigon. Niin. Kaichou, Richardson-sama kara odenwa desu. Black Monday. Aru. Okay, Gary. No. So English. There's no change in the plan. Bye. Beautiful eye. Mulla on jotenkin jäänyt vaan niinku ikuisesti päähän toi. Se tota. Koko ei kyllä daru. Georgi puhuu englantia. Beautiful eyes. Nee. Loading. おじさん。なんだ。おじさん、今からダイゴさん助けに行くんでしょ。よっ。どうして私に一緒に来てほしいって言ったの。いつもなら私が行くって言っても止めるのに。Please explain.おじさん死ぬつもりなんでしょ。もう死んじゃうから最後になっちゃうから私のこと連れてきたんでしょ。ごめんな、はるか。え？もう一度お前とこの街を見ておきたかった。おじさん、すまん。俺がわがままだった。やはりお前は沖縄に。大丈夫。私すごく嬉しい。Voin olla huomattavasti enemmän emotionaalista painoa tällä näin, se tietäis, että kutosessakin on edelleen Kiryu ja Haruka. No, mutta ehkä se olisi pitänyt pelata, kun silloin aikana 2009 jotain. Niin. Niin ois. But I didn't. Is it? Taas magneettikäsi. Kyllä hirveästi 2009 enää Action Quakea pelaamassa oli jo niinku... Se on aikoo sitten jäänyt jo kauas taakse siinä vaiheessa. Ja ainakin tosi kasuaalisti. Niin, no mitähän kaikkea siinä nyt 2009 tulikaan silloin, niin... Sumimasen. Nonni. Drake Langley. Seijaa.
said that if you have to return to Okinawa for some reason, you have to take a taxi to Yokohama Airfield and then go back by jet. Let's see. Hi. Yrikästä kaikki kutsuu kirjusööriksi. That's Sir Yakuza to you. Head drunkies. Okay, kids. No, but this is true. We don't care, have to care about the property. You know, you know what? I do. Joo, tietysti. Ensimmäinen asia, mikä tekisi joka tapauksessa. Sitten voisi varmaan grindata sitä helvetin happiness-mittaria siellä, mutta... Ain't nobody got time for that. Pinki promis. Ehkä pinki promis, ei. Kirjo ei ole tarpeeksi japanilainen koulutettu, ei joutu pinki promissa. make sure go to the drugstore. Mä olin jo viime streamissä Harukan kanssa karaokeissa. Ei oo aikaa semmoseen nyt. Viimeistä viimeistä. Eilen. Perkele. Get fucked. Drugstore. All the drugs for Kiryu. Suunnataan paskaa inventorissa. Ei ole paskaa inventorissa. Missä selvisit toi, se oli, sillä oli joku offisiaali jossain täälläkin. Mut siellä, just. Pitää käydä korjaamassa toi extendable stealth. Ei siitä kyllä hirveästi hyötyä oo, mutta niinku se jos, niin. Onpahan sitä nyt pari kertaa tullut läpsiteltyä porukkaa silleen. That's about it, mutta... Tää on niin, tää, että haluaa keskittyä näihin webansseihin. Kannetaan sitten webansseja mukana. Kannetaan sitä haulikkoa mukana sinne niin kauan, kunnes me voidaan... ...tuhota joku loppuvuosi tässä. 3 kappaletta, sitä on vaikka Staminan Royale. Olen rikas mies. Most wealthy man in Kamurocho. Mun hädin tuskin 130 000 jeniä. No oli. Tulee kalliiksi tää mapereissu tonne Japaniin. Mä oon jo kuluttanut jo 40 euroa japanilaiseen Nintendo 64. Koska mä haluun japanilaisen niin kuin ne on se. Sä voi morata sen pyörittämään myös jenkkipelejä. Which is not nice. Ainoa ongelma on, että ihan itsestään. Ihan itsestään se ei pyöritä kuitenkaan noita... ...palopelejä. Kato Mäkkydesu.
might not. There's something about taking me to those special places. Oh. Yeah, but they just... Yes. No, mä tiedän kyllä mikä purgatori on. Mikä tän idea on? Sain sen Ninrikus 4 vai? Koska mun pal Ninrikus 4 on paskana. Plus. Niin, sit mä rupesin miettii uuden Ninrikus 4 hommaa, mistä obviously. Koska mä tarvitsen. I need it. Ja sit tota, tietysti... Se pointti nyt vaan on, että niinku jenkki ja japani versiot on parempia. Koska ne on 60 hertsiä. None of that filthy European 50 Hz for filthy casuals. Miksei? O genki desu ka? Sama on molempiin, tarvii kuitenkin niinku tota step down konverterin molempiin. Niin, se on kyllä totta. Kyllä tässä se Ninrikus 4 ohjaan toimii niihin tiettyihin tapauksiin ihan hyvin. Wave Race 64 on ihan helvetin hyvä peli edelleen Ninrikus 4:lla ja se oikeesti toimii pelkästään sillä ohjaimella. Kaikki muu on turhaa. Paitsi mä joudun vaan hommaamaan sitä. Jenkkiversio Wave Racesta. Ehkä mun pitää hommaa joku tota passportti jostain tuolta, semmonen tota adaptori periaatteessa. Mutta en mä oikeestaan halua, koska mä haluan sitten 60 Hz se. Tai se mun pakko. Oh, Auger Nuggles. Okei. Damn. Sepä. Should I? Fuck. Inventori taas on. Entä siihen sä kaatuset siihen? Mata dozo. Niin, ei se kyllä, en mä välttämättä sitä laiskuudeksi sanoiksi sitä niin, että kuitenkin niinku... Se nyt vaan... Siis muutenhan niinku siis Euroopassa meillä niinku siis oli huomattavasti parempi valinta sinänsä, että niinku Eurooppa ja kaikki muut valitsisivat niinku tota Skartin verrattuna siihen, että jenkit varsinkin, niin se standardi oli S-video. S-video on niinku siis ihan hirveet paskaa verrattuna niinku kunnon skarttisignaali verrattuna S-videosignaaliin, siinä ei niinku siis mitään jakoa. Sitten taas on paskapuoli siinä, että miten me hävittiin, on nimenomaan sitten se 50 Hz. Joka nyt onneksi on sentään kuitenkin niinku lähtenyt aika pitkälti hävinnyt pois. Kaikkien päivitysten jälkeen. Eurooppalaisetkin on ymmärtänyt, että 50 Hz oli jo vähän. Sieltä se onkin innossaan tota lähetteliä kuvia siitä, että kauppoja, missä on pelkästään niinku vitapelejä. Toto Hospital. Niin, mutta sitten taas Commodore 64 niin taas on niin paljon siis enemmän eurooppalainen tota ratkaisu kuin esimerkiksi monet muut. Ehkä, että niin sota, se on oikein 50 Hz niinku. 50 Hz oli se niinku defaultti Commodore 64.
Nintendo osas kääntää pelit oikein. Tietysti siinäkin helvetisti monessa tapauksessa niin siis se on ihan selkeä vaan hidastanut sitä niin kuin yleisesti koko hommaa. Se on vaan ihan fakta, että sä et voi tuuppaa 60 Hz signaalia eurooppalaisiin vehkeisiin, kun ne tukee ehkä hyvältäkään maksimissaan sitä 50, mikä se on 51.94, vaan mikä nyt onkaan silleen just härintuskin siitä yli. Sun pitäis saada kuitenkin se 59.94 sieltä. Ei vaan toimi. Telkkari olisi näyttänyt fucking nothing. Ollaan lopussa. Jesus. First, I have to defeat these guys and get them to tell me where I go. It's supposed to be mine, Ukraine, and all that guy then. Cheers. Shotstopper. Yeah, the shotstopper on hyvä. Mä vaatii sen, että sulla on hiittiä. Mua todennäköisesti tulee olemaan hiittiä, koska mä vetelen tuota pulloja oikein elämäni pohjasta. Essence of Wreckage. Ups. Miksi oli just iso tyyppikin, kun mä vahingon sotin? Taas iso tyyppi tuli. Ai niin, mulla on toikin. Nice. Niin, no se on kato huonojen valintojen niin kuin siis paraati. Se on se niinku porukka osaa valita semmoista niinku standardisoitua satana sähköpistoketta, niin yllättäen on mikään ihme, ettei ne oo saanut aikaa väsää niinku standardoituu sähköjärjestelmää niinku. Kiryu goes Super Saiyan. Ahau! Don't you pick up that gun! Don't do it! I'll do it! Smaina. Get fucked! Varsinkin ne isot tyypit. Mun vituttaa, että niitä ei voi grabata. Mikä on vahinko sattu? Mitkä loppukudit? Mä en ihan 100% varma mikä niinku se oli se mikä triggeröi tuon kiitin. Se nyt tyyli paljon porukkaa ympärillä, mut silleen niinku ei liikaa porukkaa ympärillä. Kun mä koitan selvittää sitä, niin mä vaan otan hittiä tossa. Okei. Olisi ihan murhaa tässä sen tekotyyppilämpillä. Okay.
Tos on kaikista paras toi kongia, mikä sieltä tulee. Where's Daigo? Where's Daigo, Umehara? Yes. Freeze! Tuliko se tänne? Mä katsoin, että se... No, ei, se näytti siltä, että se lähtee karkuun. Nää lähti karkuun. Plus 19. Sos... Jeesus. No, se ase teki katoamista ja se on 2. Mitä vittu sä haluu? Niin mä kelasinkin, mutta mä oon mielelläni sen tarkastanut varmuuden vuoksi. Teetu vahingossa, että tietettyä ladattuja aseita keskelle aulaa. Nani. No weapons! No varsinkin Amiga-aikaan se oli just nimenomaan sitä, että sä pelasit niinku toiselle mantereelle optimoitua peliä, niin ne kuitenkin toimi samoilla vehkeillä ja siinä mitään mitään. Varsinkin kun monet Amiga-monitorit nimenomaan oli tietokonemonitoreja, mitkä tuki sit niinku vähän levottomia hertsimääriä silleen. Niin välillä sä vaan pelasit semmosia niinku, miten tätä olisi tarkoitus oikeesti pelata ja silleen, että tää toimii. Muun muassa ihan vitusti liian nopeasti tällä systeemillä. Mut niin. Äkkiä minä käytän täältä jonkun kuulee. Miksi meillä on Tauriineri tuossa? Vaido. Vanha ystävämme Sohvaguardian. You went too far, Kiryu. Mistakes were made. Haluaisitko kaveri tulla pois sieltä sen kämppääjän luota? Voidaan vetää semmonen legitti 1v1. Oh god! Mistakes were almost made. You, Sohvaguardian. You are no match for my upgraded abilities. Ihme, ettei ollut joku pistoolityyppi vaan siellä. Näin on tapana laittaa tätä porukkaa tonne vaan silleen niinku pitkien käytävien päähän pistoolien kanssa. Äskimään. Huh!
tente pas de moi. Hirveen hyvä tää sapalomaa. Mä halusin niinku kerran pääs yhden hiitin sillä. It's not impossible. Fuck! Tulee vompakompotusta. Ois vähän tilaa pojat. Give me some space, boys. Space, boys. Fuck! Todellakin. Fuck! Yksi eikä parhaasta niinku tommosesta örkkimeemmeestä, mikä mä oon nähnyt vähän aikaa, niin joku nettiartikkeli, missä tommoset niinku olympiapikaluistelijat. Niin toi kysytty, että mikä on niinku nopein väri. Koska niillä on kaikilla aina jonkinnäköiset niinku väriset niinku noin asusteet siinä, niin kaikki siinä oli niinku Olympic Speed Gators agree that blue is the fastest color. Ja sit siellä on vaan Ork Boy silleen kaikkien niitä punaisten systeeminsä kanssa. Super sad. Ne ketkä ymmärtää yrkkiä, niin ymmärtää mun vitsi. Koska punainen on nopea väri. Toivottavasti olette kaikki tyytyväisiä nyt, kun mä selitin ton vitsi. You are welcome! Red is the fastest color. Miksi ei täällä oo ketään? Mä oon Kiryy muuttoapuna täällä näin kantamassa sohvaa toisesta alas toiseen. Wait your turn, motherfucker, I'm coming. Hitaasti, mutta varmasti. What? Juked! Mä jotenkin arvasin, että toi satana räkkää toi viimeinen. So big boy. The biggest of the boys. Do something! Kuten Dark Souls tappaa. Fuck! It didn't cambo. Ha
シールがそのTos on oikein eritelty mikä roskis se oli. Annoying. Ei staminan rojalle. Please don't. Harvinaisen paska vihollisarkkityyppi, just on tämmönen iso jätkä, mitä ei voi kräpätä, plus sillä on ase. Sitten ne vetelee tolleen superkonservatiivisesti himmaaleja noissa nurkissa ja ei suosta tekee mitään. You are annoying! You must perish! En saa kertaakaan vedetty tuota komboa loppuun asti. Se ei tuu. Tuu smart. Kuole! Kauan kestänytkään. Jos Twitch väittää, että mä en oo online. Sick chairman of the 25th floor of the building. Minä should be there too. Mä joudun juoksemaan kaikki nää niin kerrokset ylös yksi kerrallaan. Head to Dagger's room. Octon Rebels on vähän Valfall vai Truthability Octon Rebels on. Back. Mä olin halunnut. Pistol boys. What the fuck? Nähä! Oh god! Kai, you monster! Et sinä! Vittu! Mä menin liian lähelle, mun kurit loppu. Yhtäkkiä pelataankin virtuaakoppia.
Se vielä kuoli siihen. Se ei oo hirveen moksiskaan nyt. Taas mielikuvitus pyssy oli siinä. Oh shit. Joo, kieltämättä joo. Nailed it. Mikä se on se Jet Li-peli, missä? Ei. Se on Jet Li-peli just. Oh fuck. Aika Resident Eviliks tää touhu kyllä. Mikä vittu se on tollensa? Semmonen third person. Stranglehold, niin just. Just te. Eikö se ollut Jet Li? No just. Hyvä, Nice. Sori Mika, that's racist. Haaaaja! Ei saa niinku tota machine gunia messiä. Tänne pissi täyteen porukkaan. Yep.
Tää aina olla joku semmonen alue, missä sä et pääse etenemään. Hissit on viitemapeissa, se on hyviä alueita. Pakottaa pelaajat tappelemaan helvetin mastelejaa. Joosii vastaan. Esimerkiksi Final Fighters tai Turtlesin Timeissa ja vaikka missä. Kaikissa. Roolipeleissäkin monesti. Vaikka Chrono Triggerissa. Monta hissikohtausta. Näitä siis voitte taas kidnapata. Kiryy napata mua. Kiryy napping. Mielestä kiryy nap. Parempi. Tää on Turner Maximum. En tarvitse. Let's get ready. Mä en tiedä, onko tää hirveen hyvä idea ottaa kädetirti ohjaimelta, mutta... Meinaanko minä olla niinku mies ja tapella niinku mies vai? This fucking guy. Humaila. Jätkä ampu Daigo ja Nagaharaa, jumast perish! Douste humaila. Looks like you're a little late. You just missed him. If I'd known it would have come to this, discount I'd have killed you when first we met. No, mä muistan kyllä, että mä bombo kompottelin sua pitki seiniä. Daigo on tukuta. Doko jatta? If you're looking for Daigo, Mine's taken him up to the roof. huomaa, että siellä on jopa oikeesti jenkki ääninäyttelijä tossa noin, koska kukaan muu ei lausu roof. Soka. Okujou ni iku niwa anta o taoshite kara ni shiro to. You're welcome to try. Kaikki muut ihmiset. This is the end of the line for you. Jesus. Kazuma Kiryu. Kiryu. Tässä on tullut paljon huikeita ääntämisiä tässä koko kolmannessa. Black Monday. Beautiful eyes. Ja roof. Kaikki muut ihmiset sanoo ihan normaalisti. Roof. Mä kuulun ainoastaan, että jenkit sanoo. Ennenkin valitusti niinku. Sanoo ruff. On te ruff! Varsinkin. Ouch! Jesus! Vitun kuilemana vii. Summersault! Oliko toi taas kolmari joku Remy-referenssi selkeästi? Mä ois muistin mikä se Remyn liikkee oli. Ei
Get fucked. Twice. Hieno kuvakulma. Musiikki on jees. You're weak. Niin, yllättäen se on jotain Virtua Fighteria, mitä mä seuraan. Take it to the sky, se ei sanonut mulle yhtään mitään. Mä en pelaa Virtua Fighteria. Kerran koitin opetella tota Helsingin FGC:ssä. Ei ollut mitään muutakaan tekemistä silloin, jos Komulammas koitti opettaa mua pelaa Virtua Fighterilla. Ei sit tullut mitään. Kompolammas myös tuttu nelinpelin nahkanyrkkivideosta. No, se on se Honda-pelaaja, kenen mä jäksin siinä turnauksen alussa. Honda Mirrori. Ainoastaan kuulemat jätket pelaa Street Fighterissa Hondalla. Vähän niinku minä ja Micros. Jaha. Kaaame! No, liiku. Hell's floor! Suplexista armbaariin. Oi saatanas näin. Joo, ei. Mut Micros pelas Hondaa silloin. Säpäs. No ei, taida hirveesti Miekrus enää pelata yhtään mitään. Se oli aika tyhjentävä se sen Reddit. Reari. FGC Killed Micros. Tää on ehkä lähempänä eSports Killed Micros. Ja on tosi harmi. Niin, mullakin oli siis, mä olin varmaan niinku Excellent Adventures subscriberi varmaan joku melkein 7 vuotta. Sit Micros lopetti niitten tekemisen ja sit se varmistui se, että niinku Micros ei tee enää yhtään mitään. Sit mä cancelasin mun subscriptioni. No jotain ihan hyvää settiä siellä niinku siis pelkästään kuuteksilta sun muuta, mutta siis sit vaan puuttu se henki oli pois Excellent Adventuresista, kun Micros lähti siitä. Ouch. Niin, niin oli helvetin hyvää niin helvetin hyvä kemia. Tosi hyvä läpäheitto. Mitä vaan kuutakseen sit löytänyt kenenkään muun kanssa siinä sitten, vaikka ne yritti miljoonaa eri vaihtoehtoa. Kuutaks on hieno mies siis. Wasn't the same. Surprise! Milloin sä nousit ylös? Mada jannuga. Go to hell. Let's do it. Meow!
Niin, nyt se luulee, nyt se luulee olemassa revolver osa. Oh, Jesus! Kyllä, tänä viikonloppuna on parisuuden päästä kästi nauhoitukset ja siitä puheen ollen. Muistakaa laittaa niitä kymysyksiä. Ihan niinku meikäläiselle Jasonille ja sitten vielä Kaitilan Jannelle ja Uustisen Johannalle. Nice! Uustisen Johannalle kysymyksiä sinne kanssa. Nyt löytyy kyllä niinku herkele avenueita laittaa niitä kysymyksiä. Foorumilta löytyy omat readia. Discordissa voi laittaa kysymyksiä ja sähköpostilla voi laittaa kysymyksiä. Tää on kyllä tyylikäs, tässä on tosi jotain niinku siis. That's fun. Tykkään tosta haulikkodisarmista. Pelaan kyllä aika vaarallisesti nyt. Toivon, ettei se vedä jotain haulikkovompokompoa yhtäkkiä. Living dangerously. No niin, sit tuu taas haulikko, nyt se voi taas disarmata. Mikä mun on pakko hiilata? Rupee olemaan aika hasalteessa. Se on 75 toi Pounding Throw. Ei pysty, ei pysty, ei pysty. Jesus. Tämä on kyllä niinku suhteessa verrattuna vähän turhan paljon HP:ta. Tää on ehkä vähän paljon, se on kyllä itse asiassa aika monessakin näissä niinku. Jos rupee oikeesti käymään näitä Yakuza-bossitappeluja läpi, niin niillä on ehkä vähän liikaa HP:ta just ajatellaan. Mä en tarkoita sitä, että nää on liian vaikeeta, vaan nää venyy liian pitkiksi niinku. Tää ois ollu ihan sikamakee tappelu, jos tää ois ollu vähän lyhyempi. Ymmärrät kuitenkin mun pointin. Hell floor! Jästä mä mukasin viimeisen. God fucking damn it. Go to hell. I won't though. Kiitos mittarista, Hermanni. Come on.
kuole siihen, please kuole siihen, se on tyylikäs. Ei. Dammit. That would have been cool. Mä sen heittää sitä ruukukasvua. Accidentally nailed it! Tai siis tarkoituksella nailed it, siis tietysti. This is the best. Best time to be alive, as Kiryu. Ei jäänyt mitään. Se oli hieno. Ei taida oikein olla enää muuta kuin hyviä puteleita enää jäljellä. Mä joku klippas sen nyt kuitenkin. Come on, do it. It's your density. Pitäisikö mun käyttää extendable staffia nyt kertaa, kun voisin pitää semmoista niin etäisyyttä tällä vaan. Nani? Toi on kyllä helvetin hyvä seiniä vasten just. Saat sen pompokompo alulle. Mä haluan ehkä testaa sitä. Who's gonna get toasted? Surprise! Kitara vingotus tohon noin. Jas. No tällä kertaa ei sentään olla niinku Millennium Towerin huipulla, mutta kuitenkin niinku jokainen Yakuza ilmeisesti pitää loppukliimaksi olla jossain katolla. Ihan sama minkä katolla se on, mutta jonkun katolla pitää olla. Symbolism! Mine. Mä kattelikin, että toi Twitchi valehtelee mulle, kun se väittää, että mä olisin 40 minuuttia striimannut, mutta... Sasuga desu. Se on yli tunti mennyt. Kiryu-san. Nani o itterun da?
お前、ダイゴをどうするつもりだ。お前、ダイゴを殺して登場界の跡目につくつもりなんだろう。いいなと思った。跡目か。狙ってもタロウは本当はそんなもんどうでもよかったんですがね、うん、こんなことになっちまう。それはよくて ihan toiset planet ja se salon の意図やろ。何を言ってるんだ桐生さん。俺はね、ダイゴさん、いや、6代目のバービーですね、もうちゃってよ。本当に心配していたんですよ。何？この人は俺の人生で唯一、俺を一人の男として信じてくれた人なんですよ。桐生さん、俺がこっちの世界に入ったのは、神田の口利きだってこと、知ってますよね。I heard. あれは俺が神田に金を積んで頼んだことだったんです。無所から出てきたばかりのバカな極道を探していたら、たまたま神田に行き当たった。それだけなんですよ。どうしてあんな男にすり寄ってまで極道に。その日はピタンマダラプロフィール。あんたと同じ孤児だったんですよ。何？何？俺も生まれた時からたった一人だった。物心ついた時から貧困の限りを味わう毎日。今の生まれたんすべりなです。波の生活しかできなかった。今の日本でもまだそういった現実はある。siellä on hirveän hyvät olosuhteet ollut, varsinkin toisen maailmansodan jälkeen orpoilla Japanissa. 誰からも愛されず、誰からも必要とされず。Saluutti lukee hyvän mangan aiheesta, niin lukekaa Rainbow. Dakara, it's pretty good. Mä zettain erakunatte yaru. Erakunatte kane o teni shite yaru toiu koto dake o kangaete sodatta. Ore wa dare yori mo hataraita. Soshite dare yori mo gaman shita. Naze ka wakarimasu ka? Kane no tame desu yo.うん、金という目標ができた瞬間から俺は手段を選ばず、生きる時間のすべてを金を作ることにさせてきた。Grave of the Fireflies on legendaarisen hajottava elokuva。欲しいものは何でも買える。いい女も好きなだけ抱ける。周りのみんなも But are you really happy though? 喜んで聞いてくれるようになった。だけど気づいたんです、すべては嘘だと。嘘。そうです、人間はみんな嘘つきで身勝手だ。いくらたくさんの人間が周りにいても、みんないつか自分の都合で勝手に離れていく。そんな様子を見続けながら俺は悩んだ。人間の絆なんてものはこの世にないものなのかと。そんな時俺は絶対的な人間の存在を知った。それが極道だったというわけか。そうです。スタリンのオペドソン、キリュウマンハローカバレット、ミネマンハローカバレット。本当にあるのか知りたかった。だから神田に金を渡し、あの有名な登場界の門をくぐったんです。そこで知り合ったのが、このダイゴさんでした。ダイゴさんは極道として経験のない俺を、いや中身のない人間だった俺を普通に迎え入れてくれた。アクティビスサナット。年も俺と変わらない。だけど人の上に立つ男のカリスマがこの人にはあった、うん、俺はかけ根なしに初めて人を好きになることができたんです。それならどうしてこんな真似を。俺はね、桐生さん、今回の一件、もし大吾さんが生きていたら無条件に手を引いてたんですよ。何？じゃあどうして。だが大吾さんは死んだも同然。俺は虚しかった。目標になる人間を失った以上、次の生きがいが俺は欲しかった。そして心に決めた。嘘だろうが何だろうが、
誰にも文句を言わせないほどの力を得てやろうと。それでブラックマンデーに協力を。そうです。何を言ってるんだ。それにダイゴはまだ生きているだろう。こんなチューブをつけて生かされているのは人間じゃない。あ、oh, fuck。 やめろ、ミネ。俺にとってのダイゴさんはこんな姿をした人じゃない。こんなダイゴさん、俺はこれ以上見たくないんですよ。ミネ、お前何か思い違いしてんじゃねえのか。人間、しがみついてでも這いつくばってでも生きることに価値があるんだ。スニフ、わかるか。リプレギア。ダイゴはまだ必死に生きようとしている。そんな人間をお前は自らの手で殺すというのか。まさにあんたの言いそうなセリフだ。なんだと。ダイゴさんもあんたのそういうところに惚れていたんだろう。俺はね、あんたみたいな義理人情だけで生きてきたみたいなやつが大嫌いなんだよ。なんであんたはそうなんだ。あんたも俺と同じ孤児だろうが。なのにどうしてそんな。 Because I have friends and you don't。 今俺がやるべきことは2つ。俺の目標だったダイゴさんを俺の手で最後の幕引きをして、ダイゴさんが大切にしていたあんたを殺す。そして俺は搭乗界のトップに立ち、新たな生きがいを。そんなことをして何になるんだ。何？ユクシェン・ホイブロ。お前は何にも分かってない。お前の周りから人が去っていく理由、俺にはよく分かるぜ。あんたが何を知ってるって言うんだ！お前から去っていった人間が今でも恨めしいか。ああ、あんな金をたかることしか頭のない、血も涙もない連中。今ここにいたらぶっ殺してやりてえよ！だったら何なんだ！お前も同じだぜ。You sad, sad person, you。お前もその連中も金に振り回され、人間そのものと向き合うことをしなかったんだ。お前は自分しか信じちゃいない。自分以外の人間を心から信じれない。だから人から愛されないんだ。黙れ！お前を迎え入れた時、ダイゴは人としてお前を信じたはずだ。だからお前もダイゴのこと。黙れ！何をする気だ？お前みたいな人間には口で説明しても伝わらない。だったら俺が。With my fists。 お前に教えてやる。やっぱりあんたって人はこんな時でさえ何にも変わらない。いいでしょ、気持ちだけで人間どこまでやれるのか。教えられるもんなら俺に教えてくださいよ。でも言っときますが、いくらあんたでも俺を倒すのは簡単じゃないですよ。セキノンダグロン。ダグロンバスタンダグロン。ミラルマッチ。これがあなたの最後の戦いです。思いっきり来てください。言われなくても遠慮はしねえ。とことんやってやるぜ。行くぞ。キリア。
so anime. And I love it. Wombo combo! Lopeta se vitu surffaaminen oikeesti. Ei tommonen niinku sivuttain dashaileminen vaan. Nyt kun mä oon pelannut näitä vanhempia pelejä, niin mä tiedän minkä takia kolman rakastaa noita tuota dashailua niin paljon. Aha, sure you can! Body. Se on aika pelkkiä Street Fighter movea tuo. Se on selkeästi. Selkeästi vetelee vaan Street Fighter movea, shoryä ja Dudleyn supereja tulee. Birdy, rolling up off. Ooh, Jesus. Mä en tiedä, mä en halua pilata tätä matsia tota. Tuolla haulikolla. Sillä nyt on vaan niinku haista paska armoria. Okei. Se on hirveen miehäkästä. Mä sanoin, että mä säästän sen haulikosta varten, jos tässä meinaa käydä Jakusa kakkoset. Tuo juoksee niin kauas, että se kerkee punishaa tuo. Se kunnossa stankilegii tulee nyt kyllä. Hey!
tiedä mitä vittu mun tarkoitus tehdä sille, kun se rupee kerättä. Molemmat päästi samaan suuntaan. Nyt tulee kaas huonosti. Mäkin tiedä pitäis mun pitää koittaa niinku pitää etäisyyttä tässä näin vai... Niin kauanko sit on toi... Super Saiyan aura päällä, niin... Se vaan armoroi läpi kaikesta. Aika pitkälti. Ole kiva. Ihan hyvä vertikaali tossa kirjon droppiissa kyllä. Tai voi vetää tota komboa. Se keskeyttäisi joka kerta. Fine. Hiilaako? Hiilaako tossa noin? Mä en tiedä. Joku iso pää on tossa mittariessa. On varma hiilaako tossa. Ja se on just nimenomaan semmonen asia, mitä Yakuza-bossit tekee tommoissa hommissa. Joo, nyt se nyt mä näen, että se hiilaa. Ah. Hell's floor! Tää olisi hieno lopetus, mutta se on aivan liian kaukana. Nyt mä sain kaikki. Ai niin, mulla ei hiittiä. Nyt mä sitten... Nyt se hiilas meidän kehtäisi täyteen. Hashtag blame kolmar. Thank you.
Birdie, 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 birdie. Cancelled. Ei ollut mitään spesiaali hiittiä äsken. Harmi. Vähän antikliimaksena. Se nyt tähän voi vielä loppua. Tää on kuitenkin Jakusa-peli. You showed it. Sihteeri soittaa. Atase desu. Kaichou, douka saretan desu ka? Daijoubu da. Kaichou, atashi, dou shitara yoi ka? Omae, dake da. Ore no koto. Watashi dake de wa handan dekizu, mou dou shitara yoi ka? 例のドバイの案件の株、時価の10倍での申し込みがありました。今回の話を聞いた欧米のファンドが、会長とぜひミーティングをと依頼した。なんかなんか、せっけらせてよくバレたぜ。結局、金しか残らなかった。俺は、のし上がったんだ。誰の力も借りず。誰も信じず、金だけを信じて。会長、決まれば数千億規模の案件です。会長、早くご決断ください。うん。でも人間、結局誰かを信じたい。信じてもらいたい。それだけなのかもな。なあ、気流。会長、返事を先送りにしていると先方が態度を変える可能性もあります。会長、お返事ください。会長、なぜかな、なんか吹っ切れたみたいに穏やかな気分だ。全てが終わる時っていうのはこんな気分なのかな。いや、人間生きてりゃ終わりなんてない。いつだってやり直せるんだ。Se yksi perseereikä kokonaan skipattu tuota. Jahari kitaka. Tai se yksi jakusa perseereikä skipattu koko pelin aikana melkein. Tosti CIA-ga. Yatsura wa CIA-nanka janai. Motemuki ya sou da ga. Aitsura wa Black Monday no kousei. Tan tan tan. Ano otoko ga. Haritsarts. Andore Richardson. あいつか。そうだ、俺は奴らに聞いてあんたがここに来ることも知っていた。 Well, I kicked your ass twice before. 風間の動きも奴らには全て筒抜けだった。
I'm afraid your role in all of this has come to an end. クソ。やつら何する気なんだ。俺らを殺して新たに基地拡大法案を実現できる人間を探すはずだ。こうなった以上、やつらにとって俺は用済みだからな。Oh, there are plenty of people who could replace you. And unfortunately, you both know far too much for me to let either live. Die. What? What? Sammuit ne kaksi jätkää, ketkä vaan seisoo. What the fuck? まだ死ぬわけにはいかないんだ。俺は。Daigo. Daigo.キリュウさん、お前大丈夫なのか。ええ、キリュウさんこそ。でも一体何が。ミネ、ミネ、お前どうしたんだ。大丈夫か。危なかったな。だがもう大丈夫だ。会長、se Mine Salee syyllisyyden tuskissaan onnistuu vieläkin tapattaa itsensä tässä näin. I won't let it end like this. I'll kill you all. Starttis vähän T-virusta. Suplexaaks alas, et katot. Stop! Stop! Kaijo, sumimasen deshita. Mine, nani o itteru nda? Nani o shire? Kocchi ni koi! Ima no ore ni, soko he iku shikaku wa arimasen. Mine! Kiryu-san. Shit! Ore mo gokuro wa tsukure. Ore nari no suji.通させてもらいます。ミネ、Stop it! Are you nuts? キリュウさん、もう少し早くあんたに会って教えてもらいたかった。ミネ。生まれ変わったら俺もそっちに入れるかな。やめろ、やめるんだ。ミネ、ミネ、キリュウさん、
Joo, ei kyllä taannut selvitä. Tojukai uragittano. Mine, dattan deska? Iä. Nääis. Aitsu wa, Mine wa, uragirimono nanka janai. Mieti just, kertooks Kirvi totuuden. そうですか。それじゃあ今夜経つんですね。また寂しくなりますね。そんなことはねえよ。また近いうちに遊びに来るさ。お待ちしています。あ、はるかちゃん来たみたいですね。それじゃあ行くな。ei näkynyt hirveästi kyllä näitä kavereita tässä pelissä, mutta alkuun lukuun ottanut. Oh, Kiryu. Omae wa Hamasaki. Niin just, tota myös tarkoitin. Nyt Hamasaki hävisi ihan totaisesti. Omae no seete na. 俺はもう終わりだ。だが、捕まるくらいなら首でもくくるわ。何言ってるんだ。死ぬくらいなら生きて罪を償えよ。なぜだって。死ぬ覚悟があれば何でもできるはずだ。お前に信じるものがあってやり直すつもりがあるなら。Toistan itseäni taas eiliseltä, mutta dying is easy, young man, living is harder. Sonna koto, shinjiro tte no ka? Suu ka. Nara, tamesaste morau ka. なんでもできるってか。信じる？やり直す？ああ？ふざけんな！お前に教えてやるよ。人間死んじまったら信じるところじゃねえんだよ。おめえはあんねえんだよ。おら、言ってみろ。死んじまうときは信じるとかどうとかどうでもいいんだよ。俺は信じる。おい、誰か！警察呼べ！おい、てめえ何してた！Thanks。こいつ。みかんリアクションのパス。この野郎！おなしくしょ！キリュウさん。おじさん。ねえ、おじさん！俺はミネに教わったんだ。信じる心ってのは人間死ぬ間際でも持てるんだってことを。きっと、おかんにこう言って。Jättäisin tämmösen cliffhangeriin. Nice. Vitto, mä olis kyllä pitänyt pelata silloin niin kuin julkaisujärjestyksessä silleen, niin kun nää tuli. Kela kuinka hajottava tää ois ollut tää kolmosen endingi.
Mä se ainakin ollut ihan paskana tässä. Niinku seuraavat niinku 2-3 vuotta ennen kuin pääsee pelaamaan niinku seuraavaan. Niin just, oi jumalaat. No, valitettavasti me tiedetään jo totuus. Ei jää semmoista pitkää cliffhangeria tähän näin loppuun, mutta... Damn, taas olla aika tyylikäs. Aika monen veto kyllä niinku... Seekalta tähän väliin. Ei siinä, on se siis niinku... Hyvä peli tääkin. Mä ymmärrän kyllä, minkä takia jotkut ei hirveästi tykkää tästä kolmaista, kun tässä on tosi paljon tota Okinawa fiilistelymeininkiä ja niinku tota... Kiryy elämää niinku tota kaiken tämän muun homman jälkeen, mutta meikäläinen ainakin tikkas niistä. Se on mun mielestä tosi kiva nähdä sitä niinku ihan arkielämääkin, mitä Kiryy tekis ilman kaikkea tota muuta, niin... Kyllä meitsi tikkas tässä näin niinku vähintään yhtä paljon kuin kakkosesta. Ehkä niinku pelillisesti parempi kakkonen, koska se ei tullut yhtäkään kultaista palatsia, niin se on pelkkää automaattista plussaa kolmoselle. Ei ollut niin eeppinen se härkätaistelu kyllä kuin mitä mä kuvittelin. Kuvittelin, että mä olisin oikeasti päässyt lyömään härkää naamaa. Tosi on tyylikäs. No, mutta tää on taas vertaa tätä niinku tota... Tää nyt ei välttämättä toi, mä en tiedä kuuluuks tää yhtään tää saatana tilulilluttelun läpi täältä näin, mutta siis... Sori, pari askelta hiljemmalle tota... Ihan vittuillakseen. Niin sekin kuitenkin niinku vertaat sitä, että tää on niinku se ensimmäinen PS3 Yakuza. Verrattuna siihen, niin kakkonen oli niinku PS2:lle vielä. Niin on tää, olihan tääkin niinku siis varmaan... Niinku sit kaiken järjen mukaan helvetin monen teknologinen harppaus on siihen tyyliin, mitä Jakusat nyt koko aika on edennyt tässä näin, mikä on niinku sit ainakin sen mukaan, mitä mä oon nähnyt tässä näin, niin kutonen on sit se niinku... Se on sitä itseään. Se ainakin näyttää helvetin hyvältä. Mulla on ihan hirveä kuumotus päällä nyt, että mun pitäis oikeesti tuhota niinku siis nelonen ja vitonen silleen niinku... jossain kuukaudessa, mutta... mä tiedän, että mä en pysty. Mut tekis mieli. Koska mä niin haluun pelaa sitä kutosta. Jos mä pelaan nää muut, jos mä pelaan ne osia vitosen liian nopeasti, niin sit mulle tulee semmonen... yliannostus kyllä, ja sit se niinku pilaa sen koko systeemi siitä, mutta... En mä tiedä. Kysy Patrick Samilta, milloin mutar oli jotku. Se ei ole yhden miehen show, se vaatii... Vaatii kaksi henkilöä siihen tota... setti. No, nyt ei ainakaan niinku kahteen viikkoon tarvi odottaa, että mä aloittaisin nelosta, enkä mä kyllä varmaan kahden viikon sisään sitä aloittais muutenkaan, kun MAPE on siellä Japanissa. Ja MAPElla on se. Eikö niin, eikö se pidä... Eikö nelonen pitänyt hommata digitaalisen kuitenkin? Oliko se vitonen? Nelonen. Kyllä mä oon nelosenkin nähnyt. Fyysisenä. Niin vitonen piti hakea digitaalisen, niin nelosen mä oon nähnyt fyysisenä. Niin, pitää venätä, että mä saan sen nelosen sitten... MAPE-Japelta, kun se tulee takaisin Japanista, niin... Sit voi ruveta harkitsemaan sitä sen pelaamista ja näin eteenpäin. Mutarallii tulee, sit kun Mutarallii tulee... Hashtag blame Sami. Mun vähän tekis mieli pelaa jotain... tasoloikkaa pitkästä aikaa. Niin. Kind of sorta tekis mieli. Lost Odyssey olla. Hora, atarashii ouchi da yo. Miki onii-chan, nan de hairanai in daro? Atarashii kara kyūchū shite no kana? Kocchi, kocchi! Ahaa! Iku zo ei! Atameba! Ikudo! Ken!
ごいね。やっぱさきちゃん絵上手。そんなことないよ。ねえねえ。Rakensi niinku identtisen soundtrackin sinä. Yeah. Ei jättänyt sentään niinku ikuisuus cliffhangeria siihen neloseen asti. Ehkä niitä olisi pitänyt. Mä jotenkin ehkä kannattaisin sitä enemmän kuin tätä näin, mutta... Ei. Ei ollut se ekalla tarpeeksi bossia. Niin, ehkä se on kummitus. Jotenkin musta tuntuu, että tämä niinku completion rate tota niinku vaan tippuu, mitä pidemmällä mä etenen näitä jakusoita, kun mä meen aika pitkälti vaan suoraan noita tota päätehtäviä eteenpäin. 4 retraita, niin nopeaan. Make sense. 62 encounteria vaan. 62 encounteria, jotenkin tuntuu, että satan yhdessä striimissä tuli yli 62 encounteria yksistään, mutta... Alle 20 tuntia. Nice. Niin muussa pitää nyt meni. How long to beatissä näkyy, että keskiarvo olisi ollut semmoista 22 tuntia vetäisi läpi. Otetaan sinne päin. You can now select extra hard difficulty. Thank you. Thank you, Jakusa 3 team. Thank you. Niin, mutta se on vaan mulle paljon lähempänä sydäntä käydä kaikki nämä tarinat läpi. Sega. Semmosta. Oli Jakusa 3. Nyt mun elämä on taas tosi onttu.